Nyt on sulla kalaa kuule, kun tota kohoa nykii. Älä nyt. Ei kyllä. Kato, katoo. Nyt kato, vie. Oi, kuule, kyllä minä ottaisin jo hei. Minä ottaisin jo hei sen kuule. Hei. Älä mua nyt. Merikalojen käyttäytymistä, kun mä oon tottunut tuolla. Tuo ei oo totta hei. Sä oot noin iso aaveltu. Niin, mutta hei. Hei, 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 hei. Vie, vie, vie. Voi, joo, silakka! Ai, nyt kun sentään... Punainen särkihä tämä on! Kato, kyllä se on... Tää on kuule niin pikkunen, että tää täytyy laskee karkuun kuule. Mä näin pientä osaa. No mä luulen ja... Ollaan ystävällisiä kaloja. Mut tämähän painaa ainakin vartti kilon kuule. No kuule, siitä tulee mojosoppa. Jaa, hakku saisi tätä... Mato. Vähän korjattua uusi mato. Korjattua tätä matoa, juu. Siitä se. Eikö, kyllä, no. kyllä tällä pitäis pettää vielä vanha kalamies. Happaka, taas on, nyt taas on ahven kiinni. Eikä ei kuule lahnahan. Ahven kuule. Lahnahan täällä. Tuo on kuule semmonen jo. Kuule semmonen puolen kilon kala. Aina vaan suurenee. Onneksi ei mua kyllä lyöty. Sinun onneksi se ei oo lyöty vetoa mistään. Näetkö sä täällä? Kato kun koho menee kiivas. Oi. No. Mistäs veto lyödään kuule? Halki menee. En mä tiedä. Katotaas jos ruvetaan vertaamaan. Voi olla kuule, että näille ei oo mitään eroa. Ainoa, että mun lahnani on lihavampi vaan. Kumpi korosta se sun lahna sitten taas oli kuule? No se on se lihavampi. Katotaanpas saadaanko näistä vielä suomuja pois kuule. Tehdään sitä soppaa, niin nämä ahvenethan ne siihen hyviä on kuule. Joo, mutta tuota... Minä tuntuu, että otetaan tää lihava lahna ensiksi. Noin se lähtee tuo suomu, kun se on just pyydetty, se lähtee sitten niin ketterästi pois. Kyllä se usein on niin, että... Kalastajan kyllä kannattaisi toisaalta perätä ne kalat sitä mukaan, kun onkin esimerkiksi. Mulla on usein semmoinen tapa tuolla kesäaikana, kun me veneellä tullaan, niin pojat soutelee ja minä perkkaan kalat siinä rantaan tullessa. Se on kyllä viksu tapa, mutta olisi se viksu tapa kyllä antaa niiden poikienkin perätä. Se on niin vikkelä tapa, että sinä saa äkkiä sormeen haavan kuule. Kyllä ne osaa, ei sitä voi valittaa. Kyllä niistä saa kaverin aina mukaan. Vanhempi erittäinkin, niin siltä käy melkein siinä perkaaminen kuin isältäkin. Ai kuule, näistä se tulee se hyvä kiiskisoppa, kun sieltä pannaan nuo pikkukiisket. Joo. Ja sitten tämä pari ahventa ja näitä sitä ennen kytättiin, kun kestupässin mun ja kun isä perkas kaloja, että saatiin paukutella nuo. Okei, kunnolla lojaa ottaa. Ei. No mitäs meinaat, onko se puolikiloinen tuo sun kalas? No eihän se nyt ihan ole. Kyllä niin kuin noin selvästi näkyy. Täytyy niin, olla se presidentin vaaka, jos se niin paljon näyttää, mutta... Mutta ahventa sä et saanut näin komeita, niin. Se on ainakin. Mut sulta jäi särki saamatta, kato, että kyllä se valikoima niin, no on joo, yhtä no, se oli tää kyykala se kyllä, mutta tuota... Luvustahan sitä yleensä kiinni pidetään, eikä niinkään aina suuruudesta. Kato, tämähän taitaa olla metkäahven, kun tällä on mätiä ja se vaikka... Tähän aikaan voi, mutta se on niin kuin sanotaan, että naisen kylvyllä ja ahvenen kudulla niille ei ole mitään erikoista aikaa. Ne voi kestää vaikka kuinka kauan. No niin, ja tämä meidän kesäkalakeittomme sisältää tietysti vettä ja sinne me saatiin yksi kiiskikin. Tämähän on niitä herkkukaloja ja sipulia sitten mukaan. Lihava ja maittava kiiski, joo. Siitä tulee kyllä kummasti makua. Ja sitten me pannaan sinne kukkakaalia. Pieninä paloina ja porkkana vielä pienempinä paloina. Niin ja sitten karkeata manganipitoista merisuolaa tietysti. Ja sitten pippurit sekä musta että valkopippuri ja tuo ruohosipuli ja tilli pannaan sitten vasta kypsän joukkoon ja palalaakerin lehteen kanssa. Niin, mutta ne pannaan kyllä het nyt kun nuo juureksetkin. No niin. Ja kukkakaalia siitä vaan sitten. Sä meinaat pannaan juurekset ensi kiehumaan, näin ne kestää kauemmin siellä kypsyy kuitenkin. Joo, nimenomaan. Minä oikea vähän järjestys tuosta, pitää olla. Vähän porkkanasta tuota palaa pois ja palotellaanpa se sitten tuosta. Sääpaat aika pieneksen. Tää porkkana täytyy olla sitten kanssa pientä. Ei se siellä muuten kypsy. Koitahan nyt tehdä sitä 2,5 millistä siitä. Noin. Älä hättäile kuule. Sitä tuosta tulee. Onko sulla eri mitta tuo viipaleen paksuuteen näin? No joo. Tässä... Taitaa olla paksuus oikea.
Noin. Toi sun kauhavalaisis käymään niin, että ei oo sormineen sinne tulemistakaan. Ei oo asiaa, pannaan tuo sipulia, mut ne pippurit on tuolla kanssa. Sipulia niin... pitää olla paljon. Kuule, kunnon kalakesäkeitossa, niin kesäkalakeitossa, vai mitenpä se nimi sanotaan? Ei, rekosmestarin kalakeitossa, niin. Niin. Siitä niin siinä ei, pitää olla sipulia ja tätä pidä... minä tykkään tästä sipulista semmosena lohkona, kun siitä sen saa sitten niinku perunapalan. Puuttuma. No niin, nuohan nyt on semmosia sopivan näköisiä. Pannaan nyt kumpikin omalla tyylillä niin, sinne. Niin, löydetään sipulit. Siinä on se laakerilehti ja... Olithan nuuka kuule, eikös sitten olla vähän enemmän laakerilehteä, kun... No tossa on se sulle. Rekosmestari. Sinä se mä syön sen pienemmän palan. Rekosmestarin, ei tosta kysymys. Aha, ai nää oli niitä valkopippuria, selvä. Ja sitten... Ja täältä maustepippuria. Tossa on 27. Sinne vaan. Näitä on 28. Aha, selvä. No. Kuule, ja nyt oli sillä tavalla, että ai niin sulla oli se kiiskihomma. Kuule. Niin oli. Kyllä se on tämä, mitä liemikalaan tulee, niin tämä on niitä parhaita maunantajia, kun näitä vaan tulee isompi määrä. Elikkä heitä pois ihmeessä. Ja kuule, minä sanon niin kuin pappa sanoo minulle, että ei mennyt kilikit kattilaa tältä kalaa mieltä. Minä sain kalaa nilikin kuule tuolta ai oikein. Aha, joo. Tämä oli vekkuli ongen päässä, kun olisit tiennyt miten se vei kuule niin. Tuota on nimenomaan näissä merenlahdissa. Joo, sinne vaan. Sitä ei kitteeltä saa tota, mutta ei, näitä mutta lahnoja ja saa. Ahvenia. Katos kun lahna lähti uimaan vielä. Pyrkii. Ne on kuule kuin ruutana. Että ne on ihmekaloja ne kyllä. Vähän suolaa kuule tosta. Joo, pannaan kumpikin oma suolammekin, noin. Niin sä halusit vähemmän, niin sä panit vähemmän kanssa. Eikö se niin, niin ole? Niin kai se oli. Joo. Se meinaa enää vaan karata tuolla, no niin. Nyt kyllä kai me jätetään se vähäksi aikaa muhimaan ja sitten pannaan vasta nuo tillit ja... Minä panisin kyllä kannen päälle tohon. Annahan nyt tohon vähän aikaa, niin saadaan jos sieltä jotain vaahtoa nousee, niin kerättyy. Nouseehan sieltä tietysti pikkusen, joo. Annetaan muhia joku minuutti. Sillä aikaa, kun tuo kalasoppa tuossa kiehahtaa, niin tehdäänpä illaksi semmoset oikein hienot pikasuolatut muikut. Niin, kyllä meni kalajutuiksi tää meidän elämä, mutta mikä on sen parempaa kesällä, niin. Ja siihen taas manganipitoista merisuolaa ja jodikin pitoista ja sitten muikkujen ympärillä reilusti tillinvarsia, niitä saa näin suvella. Ja kaipaa se niitä vitamiini- ja hivenainepitoisia muikkujakin. Niin, totta no niin. Kai. Ja sitten nyt ruvetaan ottamaan näistä pienimmistä, pienikokoisista muikuista päät ja sisukset pois. Otetaanko me päätkin? No mä meinasin kuule, että sitten syödään ihan niin, että jää kuin pyrstö jäljelle, kato. Ai pahus, minä olen aina tykännyt, ettei muikuista päitä ei, oteta, mutta... Ei, mutta ei nyt suolattuna, kato, kun pannaan suolaa, niin kyllä sitä sillä... Kyllä sen päänkin voi suolata. Voi, mutta... No voi, niin... No suola syö, sinä tuota päineen, minä syö, jätän minä pyrstön sitten otan vaan. Otan huomioon, kun siitä saa sitä päästä, sitä fosforiakin niin kovasti ja kalsiumia, ja kyllä se tarpeen meille on. Joo. Kun muutenkin tässä tuota kesäaikana pitäisi kerätä vähän sen niitä ravintoaineita jo pitkän syksyn varallekin. Nyt tehdään semmonen ihan pikapesu. Täällä ei vettä paljon näytetä näille muikuille. Ei, annetaan semmonen pieni aamusuihku vaan ohi menne. Joo, ettei hienot vitamiinit mene hukkaan niistä. Paperia ja tohon nyt meinaa tuo. Ja rasvat. Noin, meinaa tuo tuuli viedä nuo meidän paperit. Mitäs sä meinaat tosta vegetaristin kalakeitosta, joko se rupee olemaan kohta kypsä? Kuule, tommoset suviset kukkakaalit, mitä siellä on, niin ei niiden oikeastaan pitäisi vaatia kauheen pitkiä haudutus- ja keittoaikoja. Kyllä se pitäisi saada se vitamiini talteen kanssa, ettei ne sieltä kiehu olemattomiin. Kyllä, oikeassa olet. Ja tämähän suolan määrällähän tässä ei ollut väliä, kun ne saa olla vaan suola. Ei paljon vaan. Niin, kun on paljon vaan, kun se on pari tuntia vaan, minkä ne siellä on. Joo, sinne pannaan niin, että ei paljon muikkua näy. Tässä ei niinku suolaa säästetä tässä hommassa. Se on kaikkein halvin osuus se suola tässä. Joskaan ei sinne tietysti tarvitse sitten tolkuttomia, mutta... Mut sen verran, aika on niin lyhyt. Niin. Ja. Taas niin. Selvä. Ja tuota...
Siinä annetaan olla, mutta nyt maistetaan sopaan suola, kuule. Onko sopassa riittävästi suola? Eiköhän se olisi hyvä ensin muuttaa vähän sen nuo muikun sydämet tuota kynsien välistä pois. Kiitti mies, se on kalasopallakin siinä. Porsas pienenä, niin. No siihen nyt ei taas tarvita. Nämä me viedään sit sinne apajalle, missä syödään kuule halstrattua särkeä kuule. Kun sä pyysit, niin käytetään nyt tuota porkkaa. Kato, kun ei, porisee. Ei, särki potki enää kuule. Porisee kun hernesoppa siellä, joo. Me otetaan tuosta palaan kukkakaalia ja... Tuntuuko kypsältä? Valmista on, eikö se kuule. Tää onkin elämys kuule, kun on tommonen... Kun nikkari Eemelin pöytä, joo. Kuule, pikkusen suolaa ehkä kaipaa, en no, tiedä. No, siitä on helppo lisätä, vaikka siellä on kummankin kouralliset jo, mutta... Sitten kun panna... Mä saisin maistaa sitä sinun osas, kun sä panit niin vähän kuin. Se ilmeisesti oli, minä luulen kanssa. Ja paitsi se on toi sun kieles kyllä niin suolainen, että... Se vaatii sitä natriumkloriidia paljon enemmän. Ja tulehan meille iltapäiväksi tuota muikkua katoa, niin tuota eihän se... Kyllä niin. Sä taidat olla kovempi ryyppäämäänkin. Minä? Näin pitkä suoli, kun mulla sulla on niin lyhyt, kato, ja sinne paljon mahu. No, noin. Tässä ei kato sinä rasvat jää kenenkään nahan alle, kun siinä ei ole muuta kuin vähän tuolla lahnan evän juuressa. Ei olla lisätty millään tavalla. No on siellä oikeastaan vähän sen ison ahvenen evän juuressa, minkä minä ongin. Sinä ja sun iso ahvenen. Se parhaat maut antanut kiiskikin oli tietysti hyvä, mutta... Nyt lähdetään katsomaan niitä särkiä, kuule. Ne meidän täytyy vielä halstrata tässä täytyy ennen kokeilla nyt tää suolahomma vielä tästä, että... Kitin kontit ei mitään liian vähän, niin. Se on just nasta. Sä maistoit sieltä omasta laajasta se. Halstrattua särkeä. Tämä särki saa olla suolassa tommosen tunnin puolitoista vähän särjen koosta riittää. Joo, Jaska, suolaa yleensä 2,5 tuntia, kun se vaatii vähän enemmän suolaa kuin normaali kundit. Ja sitten siihen voidaan tietysti panna vähän sen pippuriakin mausteeksi. Ja tillin varsia, jos sattuu olemaan. No niin, ja kuule, tuota sulla taitaa olla se öljy. Öljy on mitä parhainta. Telapa hirveesti, kun tehdään siihen sitä salattia. Niin no, sen verran vaan. Sen takiahan sitä voi jäädä sinne vähän valmiiksi. No niin. Halsteri on kyllä syytä tuota öljytä ennen kuin ne... Vaikka olisi vähän rasvasimpiakin kaloja, niin... Niin. Kyllä. Ettei se ota kiinni sitten niin pahasti. Ja näissä on kyllä tätä merisuolaa niin ronskisti, että sietää vähän ehkä krapsia poiskin. Aha, avatkos masua niin... Joo, minä levittelen tässä liepehiä kyllä, annas tulla kuule, siellä. Kuule, nyt on niin kova tuuli, että no nyt menee oikein. On, juu, pohjatuuli on. Hyvä. No näin juhannuksen aikaan täällä Suomessa, niin... Se on usein, tuo kesä niin lyhyt ja vähän luminen, että tota... Usein aika raikkaat tuulet ja... Vähän tilli. Vähän luminen. Oikein. Vähän luminen tästä juhannuksesta kyllä taitaa muodostua, mutta... No niin. Vetohakut kummasti saa sinne... Mahansa pippurit oikein tuulen puhaltamana. Tehdään oikein hyvää latinkia. Joka toinen pannaan toisen suuntaan. Sitten kun siihen yksi vielä laitetaan, niin sitten tuleekin kivaa. Hyviähän meidän latinkit on, mutta kyllähän no. Meidän täytyy olla 2 kalaa per nenäsentä. Ja... Niin, mutta kuule, meillä on muikut syömättä vielä. Niin, onhan ne juu, mutta eiköhän sentään kuule. Sä tajat olla perso tämän särjen perään. Mä epäilen enää. Tää on oikeastaan hieno kala tää särki. Se on vaan no, se, niin. Että tää Suomen kansa on ihan... Tarpeettoman kronkelia, kun ne tykkää, että särki ei ole kala eikä mikään pahus. Soiko, kun on aikaa suvella noita näpistellä tuossa syödä, napostella sen nyt jälkeen, tulikin, kun ne on hiilostettu, niin... Tulikin sopiva homma. Ei se ole yhtään mikään kehnokala lainkaan. Noin. Erittäinkin, kun vielä pannaan hiilien päälle, että se hiilostuu, noin. Niin, mutta mä ajattelin, että nyt ihan niin karkeeta kypsentämistä. Mutta kuule, sillä aikaahan me vähän putsataan tuota, otetaan tuosta nuo liiat öljyt pois ja tehdään tähän salatin kastike. Sieltä luritetaan ja... Eikö me tehtiin kermaviilistä, kuule, hyvä veli? Oliks se niin? Joo, kaadetaan takaisin, avas pullo. No, pieni öljytippa ei siinä haittaa. No, mutta se on 100 kaloria, kuule, ei tämä särki ateria. Mutta kyllä sitä, kun on niin viileä tää juhannussääkin, niin tuota... Satoksi sulla juhannuksena? Olitko semmosella seudulla? No ei satannut, mutta oli muuten melkein mittari nollassa. Joo. No sinappia me pannaan vaikka kuinka kermaviiliä olisi, niin. Ja pippuria. Ja pippuria se vaatii kanssa juuri. Ja pippuria. Ja sinappia paljon.
Noin, ja sitten otetaan tuo pienempi. Katoppas, miten ne kalat siellä? Eiks on liukasta sekoittaa, kun ei... Kuule, juu, ne saa vielä olla ihan rauhassa. Pannas vähän tuonne toiseen paikkaan. Kyllä. Otetaan vähän tosta perunaa, jos sulla kastike rupeaa. Tää on semmonen melkein, että jos me otettais tätä täältä näin, niin voitais syödä toinen toisesta päästä ja toinen toisesta päästä. Se on sitä pitkää piimää. Se on. Ja kuka sitä nyt sunkaan kanssa rupee samaa pötkyä syömään? Ja sitten kuule tää perunasalaatin resepti, niin tehdään ne uudet perunat, mitkä oli keitetty, niitä vähän kuoritaan ja sitten tuoretta kurkkua. Aivan oikein niin. Ja ruoho sipulia se vähän kaipaa. Pahuksen pulskaksi se on kerinnyt kasvaa. Tää on ruoho, jo ennen sipulia, vappua kylvetty tää. Kermaviili oli siinä kastikkeena, sinappia, suolaa, valkopippuria. Ja niinpähän se olikin sitten valmiina. Otetaan tämä kurkkukin tähän sitten. Ai sinä teet tommosta viipaletta. Niin no samanlaistahan siitä tulee. Kyllä lopputulos on sama. Menetelmä on vähän erilainen, niin, mutta... Vivahde ero, kato, tuossa on, valmistuksessa. Se on sen sorttista taidetta, tää ruoan valmistus, että sinne saattaa päästä vähän eri menetelmillä täysin samaan tulokseen. Olet aivan oikeassa, velisen. Niin. Mut se on tuo peruna nyt tähän aikaan vuodesta, niin se on kyllä terveellisimmillään. On kyllä, siinä vitamiinit on kotona nyt ilman muuta. Että yleensä kaikkia kasviksia pitäisi näin suviaikana syödä. Niin perunaa kuin muutakin. Ja mutta, kurkkua. Noin. Sekin on halpaa. Ja nyt me käännetään nää särjet, kuule, ettei rupee katossa. Se voi olla, että... Ai, ai sentään. Se oli se, sitten sitä ruohosipulia vielä tähän vähän. Niin tais olla, joo. Eikä me sitä nyt ihan vähän laitetakaan, kun sinä palottelemaan kerta päivänä. Ei, kun tää on otettu tuolta suvisesta puskasta, niin sehän innostuu kasvamaankin vaan. Ihan niinku sinä ennen koulujessa, niin, no niin mitä useammin sieltä otetaan, niin sitä paremmin se työntää. Ihan niinku nuo kalatkin saa taas lisää elintilaa, kun niitä vähän pyytää sieltä välillä. Kuule, tomaattia oli tossa mukana, se sopii koristeeksi tuohon perunasalattiin väriin antamaan. Kuule, sehän tuo vihreä ruohosipuli ja oikein kunnon tomaattilohkot siihen. Tässä niin. se rupes oikein nytkimään tuolla nuo sylkirauhaset, joku tätä katselee tätä. No odota, kun nuo säret tosta kypsyy, kuule, niin sitten se käyntiin lähtee tämäkin ateria. Aha, sitä ei kannata säästää sitä tomattia, se on nyt niin talous halpaa ja taloudellista kuule edullista niin, että... Ei me anneta kottaraisille kuule, kaikki vaan sinne... Katotaapas, tarkistetaanpas nuo särjet tuosta kuule, miltä ne vaikuttaa. Vähän aikaa annahan kaipaa olla vielä, hetkonen joo. Vielä, joo, kyllä. Minä melkein sanoisin, että tilannetta saattaisi parantaa, jos sitä jotenkin vähän kohis tuota... Meinaatko täällä, toisella? Katos, kun täällä näin on näin hyviä hiiliä. On niin hehkuvaa hiiltä, kun pohjalta vaan saa esiin niitä. Oo ja, no niin. Siinä se rupeaa särjenpinta muuttumaan. Nyt kuule, taidetaan tehdä semmonen arvokas tutkielma. Vai niin? Joo, kuule. Kyllä tästä kelpaa tehdä. Ai, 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 siinä ne on. On savun aromit ja kaikki muutkin. Ja öljyäminen on tehonnut, eipä ole tarttunut kiinnikään yhtään. Kuule, ja minä ajattelin näin kesäpäivän kunniaksi ottaa tälle lisukkeeksi vielä tuommoista lehtisalaattia. Kuuleks, että minä ajatellut sitten? No mä en tiedä sun omista ajatuksista, kun sulla on eri maku tuohon muun mausteetenkin suhteen. No se niin... on vaan siihen suolan suhteen. Ja pippurin niin. Määrä. No niin, juu, aivan oikein, kyllä. Kuule, tuota... Kas niin. No meinaatko, että mieleni minun tekevi kuuluu? Olen pelkkänä korvana. Otetaan tästä tätä lihavaa. Kuule, selkää vähän irtoa, tää on kypsää. Eihän nämä nyt hyvänen aikaa, sehän on hetken homma, kun nää kypsyy ja maku on korkea, eiks oo? Ja olet oikeassa. Eikä tässä ole ruodosta oikeastaan tietoa, joka turhaan sanotaan, että särki on karvanen kala ja piikkinen, mutta... Se on huhupuhe. Kitin kantit, niin. Mutta no, kuule, nyt alkaa ihan... tämä rapuaika tässä kuukauden kuluttua lähestyä, niin eiks me oteta täältä oikein semmoset kunnon... Ravut, nämä on minusta vielä arvokkaampia kuule. Onks se niin? Kyllä, ja katsotaan oikein miten suomalaista raavisuolattua muikkua syödään. Se pitää ensin ravistaa niin, että liiat suolat häviää ja... Hyttö vaan. Ja leipää tykö. Ai jaha. Mutta jos ottais kaljaakin tykö, kun sitä rapuaikaa odotellaan, jos sitten vaihtais juomia. Kippis vaan. Et kai velisi, niin kirkkaaseen lähdeveteen kiteellä meinaa, kun lomia viettämään menet. Niin, kiteellä kirkasta kyllä.
lähdevettä.